Ja tämähän kulkee niin, että meillä jokaisella partnerin maalla on oma hanke ja oma rahoitus, mutta ne on nivottu yhteiseen suunnitelmaan, jos sitten sen lisäksi meillä jokaisella on meidän omat, jotka liittyvät tähän samaan teemaan, palvelujen kehittämiseen ja yhteisöllisyyden kasvattamiseen ja kansainvälisyyden opiskeluun ja niin poispäin. Ja ihan lyhykäisesti, en hirveästi voitte itse käydä juttelemassa kyläläisten kanssa, koska täällä joka kylältä joku on paikalla. Mutta meillä Suomessahan on nyt se kylä tässä. Ja Sumiainen tällä ensimmäisenä Juha-Pekka täällä on Sumiaisten kirkonkylän kyläyhdistyksen puheenjohtaja. Niin Juha Pekka tässä on sitten jututeltavissa, jos haluatte kysellä lisää. Mutta meillä on siellä muun muassa nyt tänä talvena pyörinyt joukko opiskelijoita Jammista, jotka on yhdessä kyläläisten kanssa ideoinut asioita. Ja siitä tuloksena muun muassa toi joulukylä juurtu mahdollisimman ekologisesti ja kierrätyshenkisesti toteutettuna. Eli Konginkankaalla käytiin niin kuin Sumiaisessakin toista päivänä sen opintoporukan kanssa tutustumisvierailulla. Siellä oli hyvä vastaanotto ja meitä kierrätettiin ympäri Sumiaisten ja Konginkankalla kertoltiin hankkeista. Ja siinä yksi Konginkankaan suuri menestys oli tuo hankekuu, joka tuli just vaiheessa. Eli kun on ollut paljon kehittämistoimia, joista kyläyhdistys on ollut aktiivinen, niin mietittiin, että miten ihmeessä se voisi kertoa vielä. Tämä lähti ihan tästä opintomatkasta, että meidän piti jotenkin miettiä, että miten se kerrotaan Konginkankalla kyläyhdistyksen toimia. Tämä on Pylkönmäellä on ollut myöskin Lauma Jamkin opiskelijoita hommissa, ideoimassa. Pylkönmäellä tällä hetkellä myöskin yksi Jamkin opiskelija tekee lopputyötä yhdestä olennaisesta teemasta, mutta se mitä siellä nyt on tehty on myöskin kylän markkinoinnin kehittäminen. Sinne on syntynyt vähän puolivahingossa uusi hieno logo ja sitä on käytetty monennäköisissä nyt johtuvissa tuotteissa. Pylkönmäen passi testattiin tässä ihan juuri. Jos olette joskus muinoin käynyt Pylkönmäen kunnan aikana Pylkönmäellä, niin silloin oli semmoinen yhdenlainen passi olemassa käytössä, mutta me ollaan modernisoitu siinä tämmöinen nykyaikainen passiversio. Sitten meillä on täällä Pylkönmäen jälkeen taululla Vesanka. Siinä oli Iida, joka on Iidamoisi ja Pylkönmäen varantopäinjohtaja. Mutta missä se Vesanka edustaja tuolla on? Saara ja Laura. Ja Vesannassa on pidetty ideailtoja niin kuin muillakin kylillä ja sitten päädytty kehittämään yhteisöllisyyttä lisäävää toimintaa. Ja me päätettiin sitten kehittää tämmöinen kyläkahvilan standardi, jonka kautta jokaisen kyläläisen on tarvittaessa helppo heittää ikään kuin joku tapahtuma. Tai tuoda joku teema keskustelun alle, tai tuoda joku kylältä puhuva palvelu kylätalolle. Ja olemme kokeilleet erilaisia versioita siitä kyläkahvilasta. Eli Särtsalo, joka nyt on Jyväskylän kaupungin lähiö toisaalta, mutta myöskin hyvin perinteisesti itsenäinen kylä ja itsenäinen